kamera tänne, kun täällä oli rikit ja kaikki vielä päällä ja valmiina. Yksi hanska puuttuupi. Yksi hansikas puuttuupi. Mitäs helvettiä? Missä hän on? LK-hanska löytyy. MK-hanska löytyy. Nonni. Hanskani ovat korpun tyyliset. Okei. Se on ok. Kerätään vähän praktisessa olemaan. Voisi äkkiä laskea, että 40 minuutin kisaa. Ja tässä ei splitissä kerkeä ja maksimissaan 8 minuutin. Ja jotain päälle. Eli 5 kierrosta. 5 × 15.5 on bensa. Voidaan laskea 15 × 16 on bensan kulutus 80 litraa. Ja, eli 20 litraa lisää siihen, mitä on tankattu, niin pitäisi riittää. Mikälikin se on 40 minsaa. Lasketaan uudestaan, kun saadaan toi infotietoa. No 490 sekuntia kierros. Kyllä sen pitäisi olla maksimissaan 5 kierrosta. Näillä vauhdeilla. Blinkahti kaikki. Blinkahti uudestaan. What? What this where? What this means? Kaikki johdot ihan hyvin kiinni. On. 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 Mikä vituu virtapiikki se satana oli. Taas blinkahti. What the fucking hell. Ei mun ratti päällä. Onko näin tosiaan päässyt käymään? Oh. Ei ollut kratti päällä. Eikä mulla overlay päällä. Nonni. Joo, film flow. Tuonne. Mikä on lämpimässä praktisekallisessa 41.7 vasta Norjantassa. Ei täällä ole infoa. Katsotaan sit tuolta. Mikä nyt on? On vasta 125 kuskia rekannu. Nyt mulla on sit penkki vaan vähän liiankin lähellä. Pit lane speed limit is 60 km/h. All clear on pit exit, you can push now. Veikkaa 5 litraksi tai 60 litran polttoaineen riittävyys, se ei pidä kyllä paikkaansa. Ajetaan yksi kierros ja katsotaan minkä verran on jäljellä.
No nyt niitä rupeaa niitä kuskeja tulemaan. Ei tästä saanut tarpeeksi. Tähän jää sillä lailla, tähän tulee sellainen riippuvuus tästä nyrres, kun ajaa aikas, niin vittu tulee ihan satana. Tähän tulee sellainen saakeli kauhean kiima, riippuvuuskiima. Tää 67 kuski Oregano. Joo, täytyy säätää varmaan tota vähän puheääniluojemmalla. Verso on niin kova mylly jauhamaan. Tää on praktisee vielä, niin toi mä säädän tossa ennen kisaa. Tää vaan vittu, nää on kovaa tää GT3 luokka, 187 kuskia. Määrä vaan nousee. On se kovaa settiä.
Kuulee puheekin, onko? Okay. Mulla oli vaan... Vähän tota... Mikki kaukaa ja... Ääni vielä sillai rauhallisen matala. Jumalauta, kun tää ei meinaa mennä näit mutkii. Meinaa latu riittää aina. Vittu mä, mulla jäi toi yks... Täytyy lukea tää kalja suoraan, mitä muut tarinaa siellä oli. On toi neljä ihmisen parisella on aika paljon. Kyllä, kyllä. Eihän mä tämän vuorokauden puolella oo, tai no niin, no. Jos se aamuja tota huomioon, niin mä tästä niinku tällä ei päivällä oo yleensäkään kerkeä paljon ajamaan, niin mä oon ajanut, kun saa kun yhden tunnin loppuun, et. Onhan tästä jo pitkä aikaa viimeksi ajanut. Aika paljon enemmän hyrskyttää 275, saatana. Tottunut siihen, että kun oli vähän auton murska tota nyrres, ei mennyt kuin 260 vähän päällä. Varmasti. Barcelona. No 16 litraa on mennyt jopa kierroksella. Joo. 16 litraa. Niin nyt onkin muuttunut enää, että kolme kierrosta lähtiessä veikkaset kestää viisi kierrosta. Nyt ei kestä enää jo kolme kierrosta. Eli neljä kierrosta kestää toi 60 litraa. Ei ihan sitäkään edes, jos oikein painaa. Joo. Ei meilläkään kauhean paljon hävimpää ollut. Vaikka jokainen kuski vähän tuhoaa autoa. Ei kerkeä edes ajaa tätä kiekkaa loppua, joten on tässä vähän tätä. Tää 54 kuskee taas mukana matkassa. En muista yhtään kattoa, että kuinka siinä oli se main nyrren lähdössä porukkaa niinku kaikki ne ajamassa. Tää varmaan taas melkoinen määrä oli, mutta en huomannut kattoa. Tom Vossi. Täällä taas, mitä vittu. Ajamaa, vielä kerkeä rekkaamaan. Pari minuuttia. Ei vaan, ei päästä edes samaan lähtöön ikinä. Ai noin paljon, no. Oho. Sorry. Siinä meni verkko. Okay, yeah, it's a bad place.
I'm not doing the race. Joo. Se testas verran, niin pääseekö lukautta saa ohitte? Ei päässy. No, mitä vittua. Tosta pääsen tosta oikein ulos. No. Miks se ei toimi? No niin, eski, vanha kunnon eski, se toimii aina. Spargo. Ferkku kyllä kulki sieltä, vittu millain satana päin. Nyt se tuli sieltä ihan vittu 1100 ohitte. Ai voi. Elikkä. Käydään vielä vilkaisesti tuolta VRS:n puolelta dataa, että oliko se totta, että se veti 16 litraa aikaa kiekalla bensaa jopa ylittäkään, niin sitten täytyy vähän laskea laskutoimitusta pikkusen muuttaa tuolta. Sammutaan sitä overrise on tiellä. Driving starts blimp. Tossa. Ottiko se mun äskösen? 5 minuuttia kun otti. No ei, 15.65. Kyllä sen 16 mukaan varmaan voi yli 6 litraa välillä. Joo, mut onks mä ymmärtänyt, että Mersu vie ehkä vähän vähemmän. Joo, nyrre on niin raju setti, ettei toi. Jos sen 16 litraa mukaan laskee, tässä 60 litraa. Hei, nyt päästään reissipuolella. Jou jou. Let's go heti, eikä 15 päivä päästään siihen laskea, nähdään se, oliko se 40 minsaa sekin saa, eikö se semmonen ollut 16 litraa, me lasketaan sen mukaan ja pari litukkaa ylimääräistäkin. Jos se 40 minsaa on, niin ei 8 minuutin alle kukaan vedä sitä per kierros, niin se on 5 kierrosta sillä siisti. 5 kierrosta, niin. Joo. Kyllä näin on. 4 × 8 = 32. Eli 6 litraa tankissa, 5 × 16, 8 litraa tarvitaan silti, sillä mä sen laskinkin. 20 litraa tankataan lisää, niin se riittää, ei tarvitse yhtään enempää aikaa viettää se varikon. Jos nyt ei häviisi kauheammasta. Joo, mutta tässä nyrrellä se kusii mua perseeseen se krevsiippi, sehän tankkasi joku 1,5 kierrosta ylimääräistä, joku 30 litraa ylimääräistä, mä hävisin joku saakeli 3-4-5 avaria, kun mä oon ajanut näitä useamman tällä viikkoa, niin heti se ekassa mä täysin, että ei saatana täytyy tässä pois se tankkaus, kato, kun mulla oli siellä jonkun kisan tähden, niin mulla oli 1,5 kierrosta ylimääräistä laitettu siihen fuel-kalkulaattoriin, niin kuin maalin tulon jälkeen bensaa, ja sen tähden, että jos jossain kisassa tuleekin yksi kiekka enemmän tai jotain, niin sitten varmaan riittää. Mutta vaikka siihen pistäisi vaan 1,5 kierrosta, niin silti se tankkaa, tiedätkö 8 litraa ylimääräistä helposti. Niin, tässä on näin pitkä radan, niin ei sitä kannata käyttää kyllä. Kun tässä ei se nyt paha laskee. Joo, 40 minsaa. Kyllä mä sitä muuten Grevsiifi on noissa nopeissa, lyhyimmissä kisoissa käyttänyt. Se toimii ihan hyvin niin kuin junavessa, ettei siinä ole mitään. Siinä ei paljon häviä, vaikka se tankkaisi vähän yli muutama litra ylimääräistä, kun se vaan pitää suurin piirtein paikkaan. Saa 40 minsaa, se on kyllä kyllä. Brakti, se pistää overrei tuohon päälle, niin nähdään millaisessa porukassa täällä oikein. Painetaan menemään. 1873. Nyt jos mä saan tässä sen perussuoritteen tuolta pakan pohjimmalta, mä taas lähden. Eikä yhtään Suomia ei jää. Skandinaavien pari. South Africasta, Morne Dubloy. Niin toi. Katsotaan nyt, mulla on se tuppi oikein. Midderable on paikan päällä.
Karage. IRT overlay. Joe's real timing. Joe's real timing. Onks mulla oikea se tuppi? Toi. Oh. Ja siellä on 60 litukkaa, niin... Siihen toi on toi OS Real Timing ihan päällikkö. Siihen saa ihan mitä vaavittu, vaikka mitä helvetti miljardi eri ominaisuuteen. Mä oon puoliikan jaksanut opetella käyttää edes. Siihen saa melkein mitä vaan ja se on todella toimiva. Se toimii kyllä. Se on erittäin extreme luotettava. Oho, ja vittu mäkeen tohon rengasvalliin. Joo. Mulla on Race Labs appsista, niin... Mulla on siitä kans toi noin... Just toi chattiboksi. Kun mä en oikein oo mikään varsinainen... Tietotekniikan ihmelapsi, niin mä en tiedä mistä muualta mä saisin, miten mä saisin sen tohon viritetty, niin mä laitoin sit Race Lab appsin, sen toimii, niin sieltä mä laitoin sen. Ja mulla oli niitä muitakin, mä tykkäsin Race Lab appsin, niin sen... Siitä... Siitä head-to-head jutusta ja siellä oli muutama muukin hyvä overlay, mitä olisi voinut käyttää, mutta ne pentelet laittoi sen maksumuurin taakse ja vielä mä ajattelin, että ensiksi että se on joku vuosi maksullinen, mutta oliko se peräti useamman rahaa kuukaudessa, niin en mä jaksa sitä, kun murittaa VRS. Toi JRT ei maksa kuin jonkun kympin kaksi vuosi. Ja sitten toinen juttu on just se, että muutenkin kuuluu joiltain katsojat sitä, että mulla on tää vittu, kun mikäkin saatana helvetin saatana jääkaapi ovi, kun täyn kaikki saatana mahdollista overlayt, ettei vittu enää jotain rataa eikä kisaaka paljon näy, mut niin tohon kun löysi vielä muutama Race Lab appsi overlay, niin siistää sit oltaiskin. Ja sit se head-to-head oli vähän siitä, että sitä tuli sit taas ite seurattua vähän liikaa, et kun tuosta relatiiveistakin nyt näkee ja toki sit pitemmissä kisoissa vähän sekoittaa, et ei tuosta relatiiveista näe välttämättä, kun on kierroksella on niin pitkät välimatkat, että ne ei näy sitä kenen kanssa tappeleja, mut toi. Mut joo, kyllä se head-to-head oli ihan siisti. Joo. Se olisi fiksu, niin voisi viritellä kaikki eri juttuja, mutta se on aika lyhyt gridinkin, tai 50 sekkoa. Eli nyt palataan tuohon 20 litraa. Oho, pensi ottaa begin fuelingin pois. Tuohon 20 litraa riittää. Windshield ja roffit vittu ja renkavaarit pois. Joo. Joo, se voi tähän lähteä loppuun tää huvi. Mä oon taas täällä aika... Kuin pakan pohjimmaisen mä oon. Joo, no en ihan. 22. 27 kuski. Melko viimeisillä paikoilla. Good luck. Joo, kiitos vaan lukiin tuolta. 22. The air temp is 26 Celsius. Joo, tattis. Goody luggy. Luggy lugee. Hei. Follow car number 15 in the right column. Kyllä. Joo. Ja full Iberia satana hyppy suoraan ekaan mutkaan, satana kaikki tuu sen nuuskaksi. Joo. Mä voisin.
Katsotaan, mulla on aika hyvää prosentilta, että selvinnyt näistä sprinteistä. Mä oon nyt muutama kerennyt ajaa jo tällä viikkoa täällä Nyrrellä, niin mä oon aika hyvin selvinnyt näistä alun meihemeistä. Katsotaan nyt varmaan, kun sanoo sen, eikä mitään tuossa on puuta koputetaan, niin kuitenkin varmaan katollaan ekan mutkan jälkeen tai tokan mutkan jälkeen viimeistään. No ei katsota, täytyy keskittyä. Normi. Onpa perversi violetti auto takana. Näkyy peilistä Bemari. Bemariks sieltä syöttää. Ei oo kyllä toi joku vitu Audi vai. Alright Josh, be ready. Nyt oikeesti menti jo. Välillä sä tulee sellanen toppi, niin on pakko ottaa iisisti. Jaha. Pemmi paino sieltä. On your right. He's still there, keep digging. Clear right. Right side. Still there. Clear right. Aha. Sieltä syöksy oikee. Syöksy pommittaja. Musta pinkki syöksy pommittaja tuli sieltä. Katsotaan. Ai jaha, sieltä tulee liekit. Se on Mäkki. No niin. Koitetaan saada nyt tää jonomuodostelma tehtyy. Ja siellä on joku jo seinässä. Toi Haribo-auto ja nyt kyllä toi vitu nallekarkki oikein Mersu meinaa mennä, satana. Tai no. Mikään ei meinaa mennä. Ei juu. Sieltä syöksyttiin. Sissi syöksy niin säätänästi. Älä nyt tuu sieltä violetti auto, kun hyvin näet, että täällä on vittu 4 ruuhka käynnissä, satana. Joo. Thank you. Castrol-auto meni sinne. Noniin. Tää on nää eka kierros. Nää on niin vitu jännittäviä paikkoja, kun tietää, että täytyy toi. Täällä on vittu, tulee ihan varmasti, että satana vittu jäätäviä vittu satana meihemi paikkoja, niin siitä päästi hyvin pujoteltua. Vittu välillä pyörii autot, kun mereen mutaa tuossa edes, niin on kyllä aika välillä kyllä ihan arvalla saa veikata, kun jos on savua paljon, että mistä sitä syöksyy. Joo vittu, kohta löydä reporttia tulee niin saatanasti. No nyt on jo. Oho. Vähän tahti rauhoittanut. Vähän rauhoittanut tahti. Okay Josh, don't let this guy distract you. No ei anneta distraktaa, sieltä tulee GE. Vittu mikä nimi. GE Prochnovi. Tää on sillä lailla hauska, vaan tää on enemmän autoja kuin se meidän Nyrres. Enemmän autoja niinku. Värejä on enemmän kuin Nyrrellä ei ollut kuin 3 eli GT3. Täällä on sen tää 7 kattaus. Oho. Haluaa tohon tommos turvaväliin selvästi toi Mersu. Jaha. Jos siellä
vähän haluais Mersu jo härkkiä, kun Ferkul meni pari mutkaa ihan päin vittuun, niin heti haluais Mersu päästä vaihtaa paikkoja. Mutta tuli muutama sekaan väliin ton eteen, tai sekaan tai jonkun, mutta en mä usko, että se mitään merkitystä on, saatana. Jossain vaikka se Ferkku siitä pääsis vauhtiinkin, mussa ei sillä lailla käynyt. Okei, Brosnan on vähän jättänyt välimatkaa. Oho, no onneksi siellä oli jarru päällä. Ei lähtenyt syöksyilemään mihinkään. Tosta vaan, tässä on vääntöä, tää hyrskyttää tää ylämäkeä kyllä hienosti. Monas sai Bemariikin kitsää ylämäessä. Muuten sitten ei siellä vittu muuta enää ikinä saanutkaan. Tästä toi Verri nyt? Osaa noin. Jaha. Joo, ne veti itse siihen maaliin. Meinsä ja Nalle karkkii perään. Siinä tuli niin hiljennys, toi Ferrari ei nyt oikein meinaa pysyä tahdissa. Oi vittu, tää mennään ihan käsijarru pois. Menee nyt Ferrari vittu, vedä tie sivuun saatana pässin päin. Kun et sä vittu pääse täällä niinku mihinkään. Oo sä aggressiivi hiljaa, tässä mitään tarvitse defint vittu, ei tää kukaan. Kyllä tyhmä täytyy olla, jos täällä yrittää vittu tunkea ohi, että Mamasiitta, kun oho. Ryykästään siitä kutosta. Tuo, että on parempi tunnelma. Riittääköhän meidän Mersuista on Ferku ohittänyt sit täällä saatana kalja suoralla. Katotaan, se olisikin ihanaa, kun riittäisi hyrskytys ohi, että all in for the final corner. Okay, Josh. Stay. Aha, vitu kiemurteleva paska. Tää tulee kuule kaksi Mersu vittu. Ja tekee sun stepöhäntä bokserin saatana suoraan sanottu. Siitä vittu, hyrskytys riittää. Vittu tää menee vittu täysiin tää mun Mersu. Imeekää pölyä. Eat the dust. Äijillä oli vähän enemmän siipeä se tupi silmeisesti. Ai oi oi oi, nyt on kyllä mahdollisuus saada kuolemaa. Ei siinä kuollu vissiin kuin yksi. Siellä taas mentiin kaksi vaihti tohon jarruun, kun tiukentuu ja kääntyy nämä mutkat, niin järkevää. Juu, Mersu painoi kyllä vittu hyvää syöttöä. Ai ja toi jarru pitkäksi. Nyt täytyy ottaa iisisti nää, et pääsis
pieneen hajuun. Joo. Liaskaa vaan putkeen. Nyt siellä on kauhea vittu palaveri äijille. Kenen vika toi nyt oli sit taas? Ei kenenkään. Yleinen tyhmyys tiivistä siinä kun yritetään mennä satana 4 vai 3 vai tohon helvetti. Mutkaa mitä ei satana pääse. Kahdestaan sinne tiukentuvaa, jos molemmat pitää ihan vittu kielen keskellä suuta. Nyt päästiin tän niinku heittämään tätä niin sanottua tämmöstä turistikierros tänne. Turistenfraher vai mikä tää onkin. Fault Group. Who's Fault Group? En halua mennä käymään vittu ikinä. Jos tommonen vittu ryhmä on olemassa, mutta en yhtään ihmettelisi, vaikka olisikin ihan siitä saatiin off-trackia. Ai no ehkä toi yhden voi ottaa. Joo, ei mitään. Hyvät työt. Jep jep. Katsotaas miten tässä homma kehittyy. The gap in front is increasing. It's now 2.2 seconds. Gabriel Ramos 2 puhaltaa takkaan. Kuka siellä nyt saa pitää jotain vittu menemään? The gap in front is now 2.1 seconds. Ari Barkeri ja sitten jotain muuta. Eiks mä noita kanssa aina veijareit saa kiinni, kun ne menee tuolla omas pikku jonossaan. Siltä se vähän vaikuttais. No ei ne kauheasti karkuva päässä. Mä oon niin hidas. Ei auta mikään. Two laps of fuel left. En tiedä tarvitsko tehdä toi undercutti. Jos kävis sillä lailla, että mä haisin ton porukan kiinni.
Voisi olla fiksu käydä nyt varikolle. Ei jäisi ruuhkaa. Oho. Meni sitten niinku ihan vituiks toi karuselli. Sätänä! Ei oo tollaan jo käynyt vähän aikaa, no. Paitsi nyt. The gap ahead is now 2.8 seconds. Yksi radalla, mutta täällä on aika lämmin rata, että ilmeisesti kannattaa. Tässä voi jopa rengas pikkasen kulahtaakin. Tää on ihan iste, eikä riehu liikaa. Uppista. Uppista. Noin pääsee tietysti noin vitu imuillaan niin vituusti karkuun saatana, kun se on tuossa viiden letkas, neljä auton letkas. Imuuttelee toinen toisiinsa, mutta meikäläinen ei päässyt ihan siihen letkaan. En ihan päässyt siihen letkaan. Ei mun kannat varikolla käydä, mä tipuun noitten hitaampien taakse vaan sen kun saatan mennä soittaa vaan. Noin menee kuitenkin ihan hyvää kyyti tuo edes. Ihan aika vähän. We're running on fumes, mate. Hit this lap, in this lap. Oho. Vilkastiin vähän vasemmalla. Käänny nyt jumalauta, kun se ei meinaa tätä kääntyä kyllä vittu millään tää auto. Ai varikolla tarvitsis tuikata myös sitten.
Joo, ei se ainakaan toi bensa riitä niinku 27 kierrosta millään riitä. Nää toista kierrosta kyllä saa pari kultava talkkiarvossa, että joku näis päivää tankkaamaan. Silloin aika tylsää, että sä ei pääse niinku edes kunnon vauhtiin ennen kuin täytyy tulla varikolla. Front is now 3.2. Kyllä, kyllä, siellä on Disconnect ruvennut paukkumaan. Taakse ajaa hyvää matka 10 sekkaa eteen, vaan pari sekkaa. Sitten on vähän yksi auto tippunut letkasta. Ihan pikkusen, tai sit se on jättänyt väliin tarkoituksena. Ari Parkkari vetää pienellä karulla vai? Ihan no ei oikeastaan ihan pienellä karulla. B12.
Oi, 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 kun hipasi. Vittu, se oli niinku tosa poikittain. No siinä meni varmaan meikäläisen voittohaaveet ja vähän niinku vauhtiikin, mut... Ei tää nyt tuu lihapulalippuun, mut vittu, se oli kyllä satana lähellä. Mersu etunurkka otti pikkuisen satana siihen. Ei siinä oikein noihin mutkiin, kun joku jääli siihen varten, niin ei siinä oo paljon kyllä tehtävissä. Alright Josh, the next car is Barker. Aika hyvä. Hyvä niinku kuitenkin. Pelastus, ette vetänyt ihan täydet siihen vitun kylkeen. Hipasi vähän nokkaa, saatana. Saa taas luojaa kiittää. Päästään varikolla. Neljätoista litraa on, 35 litraa, joku 20 litraa riittää. Siellä heitettiin sorit kehiin, siellä oli tapahtunut varmaan joku vähän turha monivaid, tai no tiukkaa kisaan ajaa, vahinko ei sattuu. Mitä siellä nyt sorit? Moninkertaistuu sorit. Pit lane speed limit is 60 kilometers per hour. The car behind is pitting. Siellä se meidän äijä onkin. Viis minuuttia optional repairseen, ei ruveta odottamaan kyllä. Looks like you're clear on the pit exit. Mihin vittuu se nyt satana karkas? No vittu, mihin helvettiin? Taulukko lähti, pistetaulukko johonkin ihan vittu. No mä katon sen kalja suoraan kuntoon, jos kykenen. Saatana, mä veivasin sen johonkin ihan päin helvettiin. Mikä alpakuorkelo? Ricardo alpakuorkelo on joku ongelma. Eikä mun riitä edes vauhti vittu ohi itse saatana alpakuorkelo. Josh, done. Vittu mulla on toi nyt toi etukeula, oikea etukeula ihan vittu rytyys, saatana ku... No, no ei alvakuorkki, vetää ohitte jos vauhti jo. Make him do all the work, focus on your exits. On your right. Joo, siellä on pahoiteltu vielä privaatisti, ihan turha pahoiteltu, tommosia voi sattua. Halpa kuorkki nyt satana kuittas, mut kun mä luin tätä privaattimessakea. Nyt sit mitä helvetti, mitä tommonen vitu, mikä tommonen halpa kuorkki tossa nyt pyörii vittu. Onks se jättänyt varikoon menemät satana ja vittu? Hän on päässyt viimeiseltä sieltä tohon sijaan vittu nyt satana pyörimään eteen. Alpa kuerkke. Vai onks se vaan sit satana jotenkin vasmat sekasi jostain tilanteesta? Jaha, nyt toi, mä pääsin Dennis Bynshen ja Ari Parkerin ohitten varikolla, kun mulla oli varikkotaktiikka mintissä. Aivan mintissä oli varikkotaktiikka, ei siinä ei nokka tuhissu kauan. Päästiin, nyt me saatiin varisia hyvää, kun mä laskin ite toi kalkulaattori, noin polttoaineet. Ai noin paljon lähti downforcea ton takaa, et meinas mennä niinku leveeks toi mutka.
No niin, Alpa kuorkkeja, vilkku vasempaa ja, tai oikeaa ja tietä. Täältä tulee Mersu. Mersu puskee kovaa vauhtia, Alpa kuorkkeja kuulla menemään tässä, saatana. No sinnehän se Alpa kuorkkeja menikin. Eihän se osannut sit kuitenkaan ajaa. Se kuunteli mun vihjetteri, että vilkku vasempaa tai oikeaa, ja se veti oikeaa ja sit vasempaa seinään. Dennis Bayernsen, niin ymmärrätkö sä nyt sit, että tota... Meikäläisen varikotaktiikka oli niin hyvä, että sä et... Nyt saa ruvet lykkimään täältä ohi tässä. Ajatettiin se vähän ton kantin päällä. Se seurasi meidän reittiin. Milläs toi Dennis Bayernsch, vittu osaa sanoa sen, sillä on outo nimi. Milläs Dennis ajaa? Ferrarilla taitaa olla. Ferrarilla taitaa Dennis sotkeen menee. Oho! Olis vaihdekin pitänyt vaihtaa, kun toi tuli tohon... Noi tulee mun vaihteen välein... Noitten puhees satana höpinät tulee tohon mun... RPM-mittarin kohtaan. Ei ehkä ihan paras optimaalisen paikka. Se tulikin lujaa ton mutka. Tuli ihan vittu lappulattias. Siellä on full yritys. Full yritys päällänsä. On mun etu nokas nyt damagea kun toi. Kerron kohta missä tapahtui pieni tilanne. Tai ei ollut mitään, siinä oli kolme autoa edes. Letkas ja ajeli niitten, siinä pikkusen niitten takaa tässä perässä. Tällä alueella kun tullaan ja toi. Siis ei vielä, mut toi. Näytän sit kun. Tai no kyllä sä varmaan tiedät ne viimeiset ennen sitä toista karuselliin. Niin ne viimeiset tota. Vasen oikein ne kauheat rynkytykset, niin siellä meni vissiin kaksi niin lähekkäin. Sitten toi takaa tuleva toi sininen auto oli siinä mun edessä, sitten siinä oli kaksi autoa siinä edessä. Ja... Et oo tosissas vittu. Niin toi... Siellä oli joku vissiin sit lähtenyt vehkeet lapasista sillai heittelehtimään ilmeisesti niistä kanteista, niin toi... Se oli joutunut savupilvessä ajattelemaan siellä poikittain, et mä en vittu edes nähnyt ja... Sit vittu kauhean helvetin arvotaan, että mistä mä meen ja... Sit kun mä näin sen, niin mä kerkäsin hiukan vetämään vasemmalta ohitte sillä lailla, että toi etureuna, oho. Sori, etureuna tota... Noni. Lambol toi painaa, niin vittu saatana. Toi oikea etureuna, se siihen tuuttas sen verran, mut ei toi... 5 minuuttia oli optional repairissa, mut ei tullut toi mitään... Ei tullut mitään, nonni. Pääsi ohi ja yritti painaa karkoon, niin hienoo, tollain se kävi. Niin näissä saatana, vittu hieno väistää tästä, tosa kohtaa jossain se oli, niin vittu hieno väistää siinä saatana. Ja onnistuikin väistämään toi, melkein kokonaan, mut 5 minuuttia oli optional repairs, mut ei sen pahempi. Nyt toi Ari Parker on tosa, se veti toi Ari Parker sitä porukkaa, sitä mikä mun edessä ajoo. Katsotaan, meet suora vauhtiin puuttuu varmaan kuin nokka. Joo, jaha, eihän siinä kuollut, satana. Kans VRS-kisat. Vittu oli lähellä kyllä.
Joo, ei meidän taida ihan... Ei meidän taida kulkea nyt tää niin paljon kuin toi nokka on tommonen. Vittu! Joo, viimeksi. Vittu joo, saatana! Viimeksi kyllä mentiin täällä suoraan saatana heittämään vittu. Pariin yhden Mersu ja yhden Ferrari ohi tässä satana imuisti. Vittu hurskuteltiin menemään niin vituusti. Nyt satana ei pääse kuin imuisuusti just sen verran kun... No, ei se haittaa. Siinä olisi kuitenkin voinut tulla täys kuolemakin. Niin. Otetaan nyt sit se sija mikä tulee, niin... Joo. Savuilla saa, eikö höyryy kuuluu tullakin maaliin, eikö se sillä lailla? Mut nyt kun mä laskin tervis toi noin, niin ite tähän bensat, pistin 20 litraa lisää tankille, niin tota noin, niin sai varikolla kolme sijaa. Mä pääsin sen koko sen kolmen poppoa edes, ne tuli mun edellä varikolla se kaksi autoa siinä edellä. Tai niin, kun se yksi tippui sinne pois siitä porukasta, siinä oli kaksi autoa edellä, niin varikolla, niin mä pääsin niitä molempia eteen. Ihan hyvällä, muutama sekunnin marginaalillakin vielä. Et kyllä näis kannattaa bensat itse laskea vaan, jos on mahdollista. Ai siinä joku muutama sekunnin voittaa. Osaakin se muutama sekunti, niin mä sain siinä monta sijaa, mutta... Tai kaksi sijaa sai. Olisin saanut kaksi tai peräti kolmekin sijaa, mutta... Mutta juu. Se ei tietysti lohduta nyt, kun... Auto on peruna, niin ei vittu... Ei näytä sitä enää vaan pystyvän tota... Puolustautumaan. Mun piti toi pistää kaljasuoralla kuntoon. No niin. Mikä vittu siinä mättää, saatana? Vähän huonommin kääntyy vasemmalta autoni, mut... On tää vielä ihan mintis verrattu siihen. Vittu meidän nyrre 24 saatana purdukkaa. Varmasti ei mun matikka päällä. No vittu! Ei se nyt ollut mahdoton tehtävä tässä nyt. Joo! Se on terveys, kato muuttumat elämän ajat, saatana. Joka vittu vedoa, kun tulee ajamaan, niin auto on vähän eri suuntaan rattivinoissa ja vähän eri tuntune. Ari Parker teki pienen virheen, mutta ei se tippunut kauas siitä. Ei vittu, oli se kyllä. Mersun monet kasvot, saatana, oli kyllä tämä Nyrre 24 helvetti päivä polttava agenda, saakeli. Erilainen ajettava joka kerta. Joo, ei. Versulla on niin kestävä pata, ei se niin helposti boksahda, vaikka vittu koko saatana nokka oli ihan vittu solmus. Tää joku vanha taksimersun kone. Tuus nyt pois sieltä. Kantilta. Badoo. Tästä tarvitaan nyt vetää jo viimeiskierros. Tää on kyllä aika tynkä kisa.
Tää voisi olla hyvin tunnin kisan, jos sais vähän ajakkeen. Olis vaikka vittu ilman mitään tankkauksia. Tai vaikka olis tankkauskin, niin olis edes tunnin kisaa. Fuel level low. Vähän aikaisen tulee toi fuel level low ilmoitus kyllä mun mielestä, niin vähän itseäkin jännittää. Millain mahtaa käydä? 0,6 kierrosta. Oleks mä jo puolivälis kierrosta? Vai ei? Taidan mä olla. Luotetaan, että se riittää. Tiukil menee. Täytyy vapaalla hyrskyttää maaliin. Maaliviiva yli. En mä siihen turhaan mitään ylimääräistä bensaa laskenut kyllä. Voi olla, että tää nyt kuluttaakin vähän enemmän kuin suora vauhtia puuttuu. Siipi on, tai toi nokka on tommonen, tai sitten ei. No, täytyy vedetä täällä, yrittää vetää tää mutkias osuus. Taloudellista jo pienen kierroksen vainotaan kuule. Eikä runtat liikaa kaasuta. Ollaan viikkukierroksilla ja nelosella. Mersun taloudellisen ajon koulun opin mukaan nelosella nuskutetaan tosta noin. Ja eikä tohon tarvitse turhaa hiljennelkkä tosta noin. Ja moottorijarrutuksessa on tunnetus säästyy bensaa, jossa on ruiskukoneeni tästä näin. Rullaillaan pienellä kaasulla. Noin ja isompaa sisään vaan väännöllä mennään tosta noin ja ei sieltä takaa kuitenkaan ihan läheltä tulos ketään. Tosta noin ja isompaa sisään väännöllä mennään puolikaasulla. Kutosella puolikaasulla hyrskyttelee hyvin. Ei lyödä kaasua pohjoon. Siitä vähän moottorijarru noin ja lisää. Ja seinille saatana. Kopittu vetää liian varovasti. Vedetään kolmosella kun toikin hyrskytti kolmosen toi sikää. Neljä litraa. Smokeri. Ai Luke Smoker on mennyt johtoon. Ei kyllä se Daniel. Vittuuks tää liikkuu. Daniel Aguirre tais. Aguilar voitti. Joo kato vittu kyllä tästä 10 kilometriä vaan melkein tunnissa lähti. No en tiedä. 5 kilsaa tunnissa lähti huippuun nyt kun tää. Ei mun olisi tarvinnut varmaan edes tätä taloudellista ajoa niin harrastaa. Hyvinhän riittää 3 litraa vielä. Kyllähän se nyt on ihan vitu ruhtinaallinen määrä ylimääräistä. Yellow flag, caution. Olisi voinut syöttää ihan täysillä. 10th position. Okay, that's the end. Good finish, mate. Well done. Great job. You did really well. No, veljä vielä. Kevyesti riitti, ei ollut mitään ongelmaa sitten. 2,3 litraa vieläkin polttoainet. Oil pressure on low. No kymppisiä tasaisesti nää ratiinkin nousee vaan. Mitä vittua tää sekoilee niinku tää vitun kekkolisko noin. Ratiinkin hyrskyttää jo kohtalaan takas siellä missä kuuluukin olla. Nyt kun ollaan vähän keskitytty yhteen ajoneuvoon vaan per viikko niin sanotusti melkein voisi sillä sanoa. Joo.
Tuli mulla off-track siihen mun 82-8 kierroksella. Näköjään sit kun pesti on vaan 834. No ei täällä pari äijää, tää meni 823, eli lujaa niin sanotusta, tai lujaa ja lujaa. Tsike olis nöyryttänyt, niin mä menen tulle. Terviski todennäköisesti. Olis pistänyt pataa, mut toi. No meni ehkä tikkusen lujempaa. Ari Parkerin kanssa samaa vauhtia, mä yhdyskotin menee. Eiks mun ollut tuo kierros aika tota nopeampikin kuin Parkerille? Mistäs mä näen ne? Täytyy kattoo onks se... Sorry mate, complete script, the Moridu blue to you. Moridu blue on varmaan lähtenyt, mitäs mä painan tuolla vastauksen? No worries. It's racing, man. Niin, tai kierrosajat, lapsit. Niin, 82, 87, 55. No mitä vittua? Miksei se mulla tuo best lapis näy? Ei se ole edes punainen. Huijausta. Vaadin tarkastuslaskennan. Best. Ei. Toka kierros 82, 87, 55. Siinäkin joutuu olemaan vähän... Eikö sen saa ajaa ihan omassa vauhdissa? Toi on varmaan toi mun vauhti, niin olis ollut sit niinku... En mä ollut paljon lujempaa uskolla ajaa. Tainnutkin mitään paljon... Perässä kaulu. Hienoo. Continue. Hei, mitään feedbackia rupeeks submittamaan. Hyvin oli. Enjoyment ja fun oli ihan cool. No ei, sehän enää tarvitse olla. Kyllä, we try now. Tänään. Pika race guide. Ei, kyllä varmaan kello on 12. Enää voi enempää ajaa, kun huomenna tästä aikana aamu. Mutta ainahan tekisi mieli vähän ajaa, mutta... Mä luulen, että lopetamme tämän riimin ja mä käyn kokeilemaan sitä rataa. ESM-rataa. Ahas. Joo. Itse näin, että se on hansikäyttö, koska kirjoittaminen on kyllä ihan tyhmää. Ei siitä tapahdu mitään. Annaks sä nyt mun resultsit? Et sä tietenkään anna vittu.
Tämmösiä tarvitaan odottaa monta minuuttia. Tervis, morjes, morjes. Lähdetkö sä jo lepuuttelemaan? Kyllä mä lopetan heitämään lähetyksen turhaan tässä jauhaa. Mä käyn ajelemassa vaan sitä. Eessä mä vähän testaan sitä rataa, miltä se näyttää. Ja varaan sitä midrätsä se tubi ja pistän sen täydet siivet ja katsoin, miltä se... Miten se kulkee? Kamerakin on kuollut. Ei mitään. Kamera on tehnyt itsemurhaa jo ennen aikojaan. Ei mitään, kun se on moro. Hei hei.